Moi, Sope RTTP, Tapa Prototype. Tämän videon aiheena tulee olemaan se, että minkä takia mä en käytä taustamusiikkia mun videoissa. Niin kun me lähdetään videon aiheeseen enempää, niin mun täytyy sanoa sen verran, että mä taisin mokata aika paljon viime videossa. Mä olin ilmeisesti meinaa käyttänyt vahingossa kahdessa peräkkäisessä videossa täysin samaa gameplaytä. Selitys, mikä mulla tosi osittain on siihen, niin on se, että 2 päivää kun mä pelasin God Ghostiahan kunnan, niin mä jouduin koko ajan jonkun takia tähän kyseiseen samaan mappiin. Ja mä epäilen, että se on varmaan sekoittanut mun päässä sitten niin kuin jotenkin, että mä oon ottanut vahingossa niin kuin väärän gameplayn, koska ne kaikki pikkukuvat niissä videoissa näytti ihan samalta, kun se on koko ajan sitä samaa mappia. Toinen asia, mikä mä opin, niin on se, että ilmeisesti Battlefield 1 ilmestyy jo lokakuussa. Mä olin lukenut jostain, että sekin ilmestyisi marraskuussa, mutta porukka sanoikin kommenteissa, että se ilmestyy jo lokakuussa, eli toisinottuna Tafa 1 ilmestyy lokakuussa, ei siinä ole se enempää sanottava. Tässä videossa tullaan siis käsittelemään sellaisia asioita, kuten esimerkiksi tekijänoikeudet, ja se asia, että minkä takia mä halusin nyt nostaa ilmoille tämän tekijänoikeusasian niin kuin taustamusiikkiin liittyen, niin syy on hyvin paljon se, että mä sain tällaisen asian itselläni eilen illalla, ja tästä syystä mä ajattelin, että tää video on ihan hyvä tehdä teillekin. Jos joku nyt luulee, että mulla on hirveä hätä päällä tällä hetkellä, niin oikeastaan ei ole, mutta se mitä mun piti tehdä tälle kyseiselle videolle, mikä mulla oli. Tää oli tosi vanha video, sillä oli tosi vähän vievää, se ei niinku haitannut sen takia ollenkaan. Mut kuitenkin se, että mitä mun täytyy tehdä sille videolle, niin oli se, että mun piti poistaa se. Se, että mikä tossa mun videossa oli niinku tää juttu, että mitä oli tapahtunut, niin oli se, että mä aikanaan käytin yhdessä mun videossa tällaista musiikkia, joka oli vielä siihen aikaan, kun mä tein sen videon, niin se oli täysin vapaasti käytettävää. Toisin sanottuna, tää kyseinen henkilö, joka oli tehnyt tämän musiikin, niin ei ollut liittynyt mihinkään niinku musiikkiteollisuuteen tai liittynyt teostoon oikeastaan. Ja se teki niin kuin vapaasti musiikkia periaatteessa. Vapaasti käytettävää musiikkia, sanon sen Facebook-sivuilla, että mun musiikkia voi käyttää vapaasti. Ja että ei ole mitään tekijäoikeusilmoituksia periaatteessa tulossa, vaikka käyttäkin tätä. Ja tää asia johtuu siitä, koska se ei ollut kaupallistanut vielä sen musiikkia, vaan se teki sitä täysin huvikseen. Kuitenkin sellainen asia, mitä tapahtui tässä, niin oli se, että ilmeisesti tää kyseinen henkilö, kenen musiikkia mä käytin tässä mun eräässä videossa, oli ilmeisesti liittynyt jossain vaiheessa tällaiseen teostoon, eli toisinnottuna se oli alkanut levyttämään ihan kaupallistamistarkoituksessa tätä sen musiikkia, ja se oli ottanut tämän kyseisen kappaleen kanssa mukaan siihen niin kuin systeemiin, mitä se oli levyttämässä ja kaupallistamassa. Jos sä liityt teostoon ja sä kaupallistat jotain, niin siihen tulee automaattisesti levytyssopimuksen puolesta asiat nimeltä tekijänoikeudet. Tekijänoikeudet tulee taas sen takia siihen, että ihmiset ei voisi enää käyttää vapaasti tätä kyseistä musiikkia sen takia, koska totta kai jos niin kuin ihminen ei liittyisi musiikin niin kuin teollisuudessa minkälaiseen teostoon, niin ihmiset vois käyttää täysin vapaasti sen musiikin. Ja se tarkoittaa sitä, että tämä kyseinen artisti ei tulisi saamaan minkälaisia tuloja sitten siitä sen musiikista. Mä ymmärrän siis ihan täysin tämän kyseisen asian, että minkä takia, että se on hyvä, että tämä kyseinen henkilö oli ilmeisesti kai saanut levytyssopimuksen tai niinku tällaisen kaupallistamismahdollisuuden. Ja totta kai se sitten otti täkyistä kiinni ja alkoi niinku kaupallistaa musiikkia, koska se tajusi se, että hei, mä voin ehkä tähän musiikkia työkseni tai jotain vastaavaa. Mä on tosi ihan täysin oma tarina siihen, että minkä takia mä en käytä enää nykyään, enkä käyttänyt enää pitkään aikaa minkäännäköistä taustamusiikkia mun videossa. Ja tää tulee sisältymään tää tarina aikaan ennen kuin mä kävin ammattistartin, kuin se, että kun mä kävin audiovisuaalisen viestin. Jotkut teistä ehkä tietää, jos olette seurannut mun kanavaa kauemminkin, niin on sanonut jossain mun videossa ihan varmasti joskus, että mä kävin aikanaan ammattistartin ennen kuin mä lähdin audiovisuaalisen viestinnän puolelle, koska mä en tiedä oikein, että mihin mä haluun periaatteessa lähteä niin kuin kouluttautumaan. Ja ammattistartti antoi aikanaan mulle mahdollisuuden siihen, että mä pääsen sitä kautta käymään mahdollisimman monissa työharjoittelussa ja saa ehkä vähän selvää, että mitä mä haluun niinku, tai että miksi mä haluun tulla isona periaatteessa. Ammattistartilla oli siis tällaisia mahdollisuuksia, että sä pystyt käymään tosi paljon erilaisissa työharjoitteluissa. Meillä taisi olla yhteensä niinku koko vuoden aikana, meillä taisi olla 12 viikkoa työharjoittelua, ja siitä ajasta mä olin itse 6 viikkoa yhdessä tietyssä samassa paikassa. Se tietyssä paikassa, mihin mä menin, niin siellä editoitiin justi aika lailla vaan videoita, ja siellä ei niinku silleen tehty hirveän paljon muuta. Editoitiin videoita, kuvattiin videoita, jonkun verran valokuvausta, ja sitten ja promo-hommia. Multa kysyttiin ennen kuin mä lähdin sinne työharjoitteluun, niin kysyttiin jo ennalta, että mitä mä halusin tehdä eniten ja missä niin kuin mä koen itteni hyväksi. Aikanaan mä olin tosi kiinnostunut niin kuin videoiden editoinnista ja varsinkin erikoisefektien tekemistä. Sen takia sitten mulla annettiin saman tien semmonen tehtävä siellä työharjoittelupaikassa, että mulla annettiin semmonen noin 6 minuuttia pitkä aihevideo johonkin aiheeseen liittyen. Mä enää valitettavasti muista, että mikä se on. Mutta kuitenkin se oli 6-minuuttinen video ja mulla oltiin ennalta niin kuin sovittu jo tai määrätty kappale, mitä mä tuun käyttämään siinä. Tää editoinnin
tuli olemaan tosi raskas prosessi sen takia, koska siihen haluttiin ihan järjetön kasa kaikkea tosi siistää erikoisefektejä. Jos oot itse editori, niin tiedät ihan varmasti, että sulla voi kestää niinku yhden jonkun tyylin 3-4 sekunnin erikoisefektin tekemys, sulla voi kestää oikeasti vaikka 2 päivää. Kuitenkin se, mikä tilanne siinä oli ollut, niin oli se, että tämä kyseinen työharjoittelija, niin sanottu mun ohjaaja, oli sopinut tämän kyseisen artistin kanssa, joka niinku oli tehnyt tämän kyseisen musiikin, että mä saan käyttää sitä musiikkia täysin vapaasti, mutta siinä oli semmoinen homma, että ne ei ollut kirjoittanut mitään niin kuin paperille periaatteessa mitään todistusta, vaan oli sopinut pelkästään puhelimen kautta suullisesti, että tämä on täysin niin kuin okei, että saatte käyttää mun musiikkia sen takia, koska mä en ole kaupallistanut mitään. Se oli luvat ja kaikki selvillä. Mä lähdin editoimaan sitä videoa. Mä editoin sitä 5,5 viikkoa, 8 tuntia päivässä. Mä olin välillä viikonloppujakin siellä omasta tahdostani, että mä vaan saan sen projektin valmiiksi. Sekin se video haluttiinkin, että mä lähettäisin sen jonnekin sellaiselle yhtiölle, kelle se video oli tarkoitus mennä. Ja yhtäkkiä siellä tuli vielä saman päivän aikana ilmoitus takaisin, että tätä videoa ei voida käyttää mihinkään sen takia, koska tämä kyseinen musiikki, joka tässä taustalla on, on kaupallistettu. Tähän lähti melkoinen rumba sitten päälle oikeastaan, kun mä sain tämän tiedon. Mä sanoin mun ohjaajalle tästä. Mun ohjaaja alkoi heti ottamaan yhteyttä vähän eri suuntiin. Ja selvisi tämä asia, että tämä kyseinen tyyppi oli saanut solmittua levytyssopimuksen, ja se oli mennyt kaupallistamaan kaiken sen musiikin, mitä hänellä oli. Tässä levyyhtiössä ei ollut kanssa sekään hyvä puoli, kun tämä kyseinen ohjaaja soitti sinne ja puhui tästä, että me oltiin aikaisemmin sovittu sen kyseisen niin kuin artistin kanssa, että me saadaan käyttää tätä musiikkia, niin se ei kelvannut selitykseksi, ja ne sanoi sitä, että jos me halutaan käyttää sitä musiikkia niin kuin, siinä videon taustalla, niin siitä pitää maksaa siinä vaiheessa, mitä todellakaan meidän ohjaaja ei alkanut tekemään ollenkaan siinä vaiheessa. Tähän tapahtui niin oli se, että mä tein 5,5 viikkoa viikonloppuja, arkipäiviä, joka päivä 8 tuntia. Mä editoin täysin turhaan yhtä videoa täyteen erikoisefektejä, käytiin ihan oikeasti vittu 100 tunteja aikaa siihen, että mä sain tehtyä oikeasti jotain hienoa, ja sit sitä ei saanut enää käyttää yhtään mihinkään sitä kyseistä videoa, minkä mä olin editoinut tämän kyseisen taustamusiikin takia. Tämä olisi ollut täysin toisenlainen, jos tämä meidän kyseinen ohjaaja olisi itse niin kuin käynyt tapaamassa tätä kyseistä artistia, ja olisi tehnyt niin kuin paperiset sopimukset siitä, että saa käyttää sitä musiikkia, koska se olisi ollut semmoinen asia, että levytyssopimuksia niin nämä kaikki helvetin sisällönvalvojat ynnä niin kuin tekijäoikeus ilmoittaa plus muut, ketä sinä ikinä onkaan. Ne olisi voinut sanoa siihen mitä, vaikka me oltaisiin käytty julkisesti sitä niiden musiikkia, eikä oltaisi maksettu niille senttiäkään, koska meillä olisi ollut vielä niiltä ajoilta, kun se musiikki oli täysin ilmasta, niin meillä olisi ollut siitä paperiset versiot tai paperiset todistukset, että me saadaan kanssa käyttää sitä musiikkia. Senkaan, kun meillä ei ollut tätä kyseistä todistusta, meillä ei ollut niin kuin oikeastaan mitään, miten me voidaan todistaa, että me ollaan sovittu jotain tällaista, niin me ei saatu käyttää sitä musiikkia. Koitettiin vielä sen lisäksi saman päivän aikana ottaa yhteyttä tähän kyseiseen artistiin, mutta tämä kyseinen tyyppi oli sen verran tuhkamuna ja se tiesi ilmeisesti, että se oli mokannut, että se ei vastannut puhelimeen, kun se laittoi Facebookin messessä viestiin, niin se luki vaan viestit, mutta se ei suostunut vastaamaan mitään näihin. Eli toisin sanottuna, että tämä tyyppi koitti pakoilla vastuutaan, se tiesi tässä vaiheessa, että se oli kussuna asiat ihan totaalisesti siltä puolta oikeastaan, ja se tiesi sen kanssa, että ihan helvetin iso tiimi siinä taustalla oli käyttänyt se musiikkia täysin turhaan loppupeleissä, mikä ärsytti aika helvetin montaa meistä sieltä ihmistä. Mikä oli lopulta tuomio, niin oli se, että se kyseinen video, mä en vaan tehnyt mitään muuta sille kuin painoa, vaan että delete, ja se oli siinä. Mä en vaan voinut enää tehdä sillä projektilla mitään, se oli täysin turhaa. Ja me miettiin kanssa sitä, että jos me oltais löydetty joku musiikki siihen taustalle, niin kuin, joka olisi niin kuin saman temposta ja tyylistä, mutta kuitenkin, niin kuin, että se olisi vaan eri musiikki ja se on niin kuin vapaasti käytettävää. Tällä kertaa otettaisiin ne paperiset todistukset siitä, että sitä saa käyttää ja näin poispäin. Niin kuitenkin siinä on se ongelma, että kun se oltiin täysin rytmitetty sen kyseisen musiikin mukaan, kaikki tapahtumakohtaukset siinä videossa oli täysin sen musiikin temman mukaan, niin se oli melkein mahdotonta löytää vaan enää sellaista kappaletta siinä vaiheessa, joka mätsäisi täysin täydellisesti siihen edittiin, minkä mä olin siihen tehnyt. Se oli mun mielestä tosi paskamainen homma sen takia, että mä olin oikeasti niinku käyttänyt tosi paljon aikaa, vaivaa, hermoja, vittu omia vapaa-aikoja. Siihen, että mä vaan sain tämän projektin valmiiksi, mä olin tosi ylpeä siitä, mutta loppupeleissä mitä tapahtui, niin oli se, että se video oli ihan täysin turha sen takia, koska kukaan ei halunnut alkaa maksamaan tälle kyseiselle levyyhtiölle yhtään mitään, koska tämän kyseisen levyyhtiön tyypit, jotka sillä puhelimen toisessa päässä oli ihan vitunmoisia mulkkuja loppupeleissä. Niin sen takia sitten me ei haluttu alkaa maksamaan niille oikeastaan yhtään mitään ja näin poispäin, ja se homma vähän niinku sitten meni siinä. Tämän asian takia mä en siis sanottuna enää käytä mun omissakaan videoissa musiikkia, joka on niinku ihan vapaata, koska mä pelkään sitä, että jossain vaiheessa tulee vaan ilmoitus, että se musiikki on kaupallistettu ja sit siitä tulee mulle ongelmia. Ja varsinkin toi YouTuben systeemi on ollut vähän paska siitä suhteesta, että tässä kyseessä videossa, missä mulla oli tää
käyttää aiemmin vapaata alutta musiikkia, nykyään se on tekijäoikeutettua, niin siinä oli se ongelma, että kun YouTubehan yrittää automaattisesti eka itse poistaa sen kappaleen siinä taustalta, ja sä voit esikatsella sen jälkeen sen kyseisen videon, niin se oli poistanut kokonaan mun kommentarinkin äänet. Se koko helvetin video oli ihan täysin mutelavaa, joten siitä videosta ei olisi ollut mitään hyötyä oikeastaan. Näkyy vaan, että mä puhun, mutta minkäännäköistä ääntä ei kuulu. Nyt mä tiedän, että siellä on joku villi ja vapaa nuori sanomassa kohta, että eihän sun videoista kuulu muutenkaan mitään ääntä, saatana, kun sulla on videota äänet niin vittu hiljaisella. Niin no, en voi edelleenkaan vaikuttaa siihen, koska Mäkki on Mäkki ja mitkään ohjelmat ei edes pitää sopia tähän Mäkkiin, siksi mun ääni kuuluu niin vitun hiljaa. Mä en tosi itse tiedä siitä yhtään, että siinä varmaan on jotain kikkoa, miten voi toimia, että jos joku tekee YouTubeen jonkun tosi hyvän videon ennen täysin, kun se koko kyseinen videon niin kuin äänet tai musiikki on kaupallistettu, että se on vielä siihen aikaan vapaata, kun sä lataat sen video. Mut kuitenkin mulle kävi itselleni niin silleen, että mulle tuli tekijäoikeusilmoitukset, ja mä en edes tiedä, miten sitä voi lähteä kiertämään. Siihen on ihan varmasti kyllä jotain keinoa, mitenkä sä pystyt niinku todistamaan johonkin suuntaan, että tää musiikki oli aiemmin vapaasti käyttävä, ja nykyään se on vasta kaupallistettu. Että mä epäilen, että siihenkin on niinku tyylit. Miten saa luvat käyttää sitä nykyään kaupallista musiikkia niinku sun omiin tarkoituksiin silleen, että sun tarvii maksaa kyseiselle artistille kautta levyyhtiölle yhtään mitään. Mutta tää video alkaa aika lailla olemaan tässä. Tässä oli tämmönen pieni story time siitä, että miksi mä en käytä itse minkälaista musiikkia mun videoiden taustalla. Nyt ei tarvi ihmetellä sitä, että minkä takia mulla ei ylipäätään oo mun oikeastaan melkein missään videossa minkään näköistä taustamusiikkia. Mä oon PRTTP ja Tavoa Prototype. Mä en oo edelleenkään keksinyt mitään järkevämpää outroa. Moi!